olemaan Elina. Ja mä Sofia. Ja meillä olisi teille Hufflepuff-arvonta. Ennen arvontaa me haastatellaan yhtä Hufflepuff-työntekijä Lauraa. Mikä on parasta sun työssä? No te lapset, kun te olette niin iloisia aina, te tuutte niin hyvällä mielellä tänne ja te lähette aina niin hyvällä mielellä, niin te olette ehdottomasti se paras asia. Mitä kovin moni ei tiedä Hufflepuffista? No et me ollaan kokonaan suomalainen yritys ja tämähän just vahvistaa lasten motoristista toimintaa. Eli tuolla kun tekee, niin saman lihakset vahvistuu ja ei ehkä siltä kantilta ole sitä ajatellut. Ja täällä saa koko perhe mennä tuolla noin, että aikuisetkin saa pomppia trampoliinilla. Et muistakaa äiti ottaa mukaan pomppimaa. Eli tän arvonnan voittaja saa itelleen ja kahdelle ystävälle liput Hufflepuffiin. Elikkä tää on se Hufflepuffin uusi perhelippu. Ja sulla on mahdollisuus voittaa se. Sä voit osallistua tähän arvontaan silleen, että sä kirjoitat kommentteihin, että keiden kanssa haluaisit tulla Hufflepuffiin. Se voi olla vaikka sun luokkokaveri, veli, sisko, naapuri, ihan tai mukavaa. Äiti tai isä, mutta sä saat päättää. Muistakaa tykätä meidän videosta, jos te haluatte lisää arvontoja. Ja muistakaa tilata meidän kanava. Moikka! Moikka! Älä syö palloja, en oo syötä. Ei, se meni mun suuhun.